valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään lähtölaukkaa 13 Ravituuli. Laukkaa myös 12 Issakan Opeliksen. Laukalla 9 Hetviina kärkipaikan hakee juoksuradalta hyvin liikkeelle lähtönyt 6 Vetovauhti. Sen kantaan 1 Jennin Lumikki, jolla on ensimmäisessä kaarteessa 4 Valhalla tulee toista rataa ensimmäisenä. Sen taakse kääntää 7 Erkaneva toiseen ulos. Kolmantena sisärataa 2 Ekotti. Sitten kolmantena toista rataa pitkin 5 Voltin Muistoista kertaa 30 Härmänä Sutki. Hylätty 12 Issakan Obelix, Liiat Laukat. Hylätty 12 Issakan Obelix ja Iikka Nurmonen. 14 Jorgeni Jänkä kiertää myöskin kolmatta. Takasuoraan menneen ja kärki kaksikolle avauspuolikas aikaan 34,0. Puolitoista kierrosta matkaa maaliin sisärataan neljäntenä 8 Kisari Nopsa. Sen rinnalla toista rataa 3 Suvin Toivo, se siis neljännessä ulkona. Sitä kiertää kolmatta 14 Jorgeni Jänkä edessään 10 Härmänä Sutki. Sitten toista rataa seuraavina 11 Elis Halma, 15 Kukkarasuon Iita. 13 Ravituuli ja 9 Hetviina päättää porukan. Ollaan kartumassa etusuoralle ja kärkipaikalla jatkaa 6 Vetovauhti. Sitä prässää 4 Valhalla. Tämä kaksikko on tehnyt eroa muihin. Ja kärkikaksikolle 1000 metrin väliajaksi saadaan 30,5. 27,5 oli edellinen puolikas, eli todella vauhdikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Yksi Jenni Lumikki on nyt 10 metriä kärkikaksikosta. Sen rinnalle on kolmatta edennyt 14 Jorgen Jänkä. Kolmatta eteenpäin 5 Voltin Muisto. Sen takana 15 Kukkarasuon Iita, jota seuraa 13 Ravituuli. Talli karteesta on 8,5 metriä matkaa maaliin. 4 Valhalla prässää numero 6 Vetovauhtia Valhalla kärkeen, kun on 800 metriä matkaa maaliin. Alkaa saman tien tehdä hieman eroa numeroon 6 Vetovauhti, joka kuitenkin kontraa ja jatkaa nyt johtavan takana sitten hieman rakoa rinnakkain 1 Jenni Lumikki, 14 Jorgen Jänkä, seuraavassa parissa 2 Ekotti, 7 Erkaneva, kolmannelta laukkaa 15 Kukkarasuon Niitä ja jää muista. Takasuoraan mennään ja 4 Valhalla vetää kolmannen puolikkaan aikaan 31,5 ja lähdetään illan ensimmäisessä lähdössä viimeiselle 500 metrille. Toiselle on nostanut johtavan takaa 6 Vetovauhti, 1 Jenni Lumikki tulee sen tuntumassa sisärataa, toista rataa 14 Jorgen Jänkä. Sitten 7 Erkaneva on sisällä seuraavana, rinnallaan 3 Suvin Toivo. 3,5 metriä matkaa maaliin ja 4 Valhalla hallitsee lähtöä. 6 Vetovauhti tulee toista rataa pitkin sitä uudemman kerran kiertämään. 3,14 Jorgen Jänkä, kolmannella on kääntänyt 3 Suvin Toivo. Toiseen ulos edennyt 7 Erkaneva ja johtama taakse 1 Jennin Lumikki. Loppusuoralle kaarrutaan ja 4 Valhalla prässäsi johtava ensimmäisellä kierroksella. Sai kärkipaikan, kun oli 800 metriä matkaa maaliin ja johtaa edelleen kuin 100 metriä matkaa maaliin. 1 Jennin Lumikki on sisäradalla kakkosena, sitä uhkaa 6 Vetovauhti. Ulkoa 14 Jorgen Jänkä ja aivan ulkoa 3 Suvin Toivo. Nämä kamppailevat kakkosijasta, ykkönen on 4 Valhalla. Viimeiset 500 metriä 32,5, siis 100 metriä 32,5. Seuraavan lähdön 2 esittelyyn 8 minuuttia. 8 minuuttia till defilering lopp 2. Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 4 Valhalla, 31,4 voittoaika.
etusuoralla esittäytyy illan ensimmäisen lähdön voittaja numero 4 Valhalla. Juha Jokiranta on Valhallan kasvattaja. Kalle Vanhasimillä Forssasta omistaa. Anmari Vanhasimillä valmentaa ja Antti Teivainen ohjasti voiton. 31-4 oli voittotulos. Oikein lämpimät onnittelut. Ja vahvistetaan tulojärjestys ensimmäisestä lähdöstä. Se on 4-6 ja kolmannesta sijasta tasapää.